Ja tervetuloa uuden videon pariin, ja tässä videossa me tullaan avaamaan 85X10 paketti. Ja avataan myös näköjään tosiaan toinen, koska niitä tuli niin kuin EA muutti tän, tai oikeastaan tuli uusi 85X10, ja nyt se on tosiaan kaksi kertaa päivässä niin kuin tehtävissä, joka päivä. Ja ne jotka miettii, että miksi sitä 85X10 ikuista repeatable ei tullut vielä, niin jos joku pelasi viime vuonna, niin sehän tuli vasta sitten elokuun loppuvaiheessa tai jopa sitten seuraavan kuun alussa. Eli silloin ei oikeastaan tullut mitään tämmöisiä muita 850, ainakaan tämmöisiä, missä voi tehdä kaksi kertaa päivässä ja kuuden päivän ajan yhteensä 12, niin pitää olla tyytyväinen, mitä siinä on. Mut kuitenkin, ja sitten voidaan ehkä tehdä myös 85X5 paketti, ja niin. Että avataan tommosia näitä 85X joku paketteja, nyt ainakin nämä kaksi 85X10 pakettia, mutta sitten ehkä myös toi 85X5 paketti. Ekana avataan preview-paketti, koska näistä voi napsahtaa jotakin hyvää. Muutaman kerran saanut täältä ihan hyvääkin totsia ja muuta. En oo kyllä niitä varmaan kertaakaan kuvannut tai jotain. En oo kertaakaan varmaan kuvannut, mutta jo kerran mä muistan, mä päkkäsin silloin kun FIFA oli aika alussa, niin Kevin De Bruyne maksoi 100 tonnia, niin silloin päkkäsin sen, niin se oli ihan kova kyllä, mut joo. Kuitenkin, lähdetään avaamaan tää ja katsotaan mitä täältä oikein tulee sitten. Okei, siellä tulee totsi, Brasilia, ei. Carrasco. Mutta tämä on oikein vieläkään saanut, mutta mä ajattelin, että tää on se Digitalareo, mikä onkaan, mutta kuitenkin niin. Ainakaan erikoisia totsia tän alla ei voi olla, mutta aina ne Shape Shiftersit voi olla täällä alhaalla. 96 Cole ja 97 Cordoba. Ei nää niinku maksa enää mitään, mutta mä en oo kertakaan saanut tätä Colea. Cordoban oon saanut, mutta nää on niinku 96-97 on loistavat kortit. Kyllä mä tän otan. Mä sanoisin, että tää oli ihan tupla V kyllä, omasta mielestä. Laitetaan nää klubi ja mä käyn tekemässä tosiaan ton toisen 85X10 paketin, niin enhän kohta sen paketin parissa. Toista pakettia 85X10 ja lähdetään avaamaan tää sitten. Ja ei kai siinä mitään muuta kuin, että katsotaan, että toivottavasti tulee ainakin samanlaista fodderia kuin äskeisestä paketista, mutta totta kai parin pakin otan. Ui, siellä tulee Team of the Year, please joskus kuukuun tämä Donnarumma. Mä en jaksa, tai joku mun kahdeksas Donnarumma tai jotain, en mä tiedä edes, mutta hyvin, hyvin mones. Onneksi mulle tää nyt on Antelepo duplikeittinen, tän alla voi olla kuka vaan. Okei. Kyllä tää oli ihan hyvä. Tää oli vähän huonompi kuin se äskenen. Ehkä, en tiedä. Kyllä aika samaa tasoa kyllä. Aika tosi saman tasoa kyllä. Oikeastaan. Kyllä tää on mun mielestä hyvä. Saatiin kuitenkin toty täältä ja saatiin uudestaan Shapeshifters Cole ja joo. Kuten tuossa sanoinkin, niin me varmaan myös tehdään toi 85X5 paketti, koska sieltä saa sitten vielä extra fodderia, joten lähdetään sekin. Käy nopea seuraavassa klipissä näette sitten 85X5 paketin. Ja uutta 85X5 pakettia. Oikeastaan ei kyllä uusi, koska tässä videossa ei vielä avattu tämmöstä, mut kuitenkin. Ihan sama. Joo, eli lähdetään tämäkin tästä availemaan ja katsotaan, että mitä täältä sitten napsahtaa. Että tulisiko vaikka joku parempi RV varmaan sitten. Joo, no se on varmaan se, mitä me tarvitaan, mutta mä oikein keksi ketään, mut mä tavaan avaamaan tää ja katsotaan, mitä oikein tulee. Mä en yhtään tiedä, mitä mä toivon edes. Ui, taas, älä oo se. Kyllä. Ruben Dias. Mä tiesin, että se on Ronaldo. Ja hyvä, että se ei oo Ronaldo, koska se on ärsyttänyt. Mut kyllä, mä tiesin tosiaan, että se ei ole. Se ei voi olla Ronaldo. Mä olisin, että okei, sieltä tulee uutta korttia, koska mua ärsyttää näissä saakeli Italian lippu, kun se on aina se Donnarumma. Mut hei, uutta Team of the Year-pelaaja. Yseskä Rated Team of the Year. Ja ihan hyvä 85X5 paketti. Kyllä mä tän otan. I take it. Ja Ruben Dias, Cuadrado, Uribe, Sharp ja Matip sieltä vielä. Ja kattakaas tää ihan tämmönen läppä loppuun. Eli kattakaa tätä mun klubia. Eli mä menen täältä. Sitten mennään katsomaan. Joo, ihan hyvä. Kyllä. Sitten mennään alemmas. Noin. Joo. Ei saakeli. Heti tuli jo niinku silvereitä. Ei.
Mut joo, tännehän siis mun olisi varmaan parhaimpaa hankkia tänne tota se. Tänne toi siis toi mikä tää on? Dempeleen se uusi kortti. Mutta tännehän voisi myös niin no Dempele tosiaan sehän myös niin sehän myös täydellisesti kun sehän saa niin, mutta se maksaa miljoonaa tai musta tuntuu, että me ei siihen ei ole vielä varaa. Mä toivon, sen nyt siinä, niin. Et sit kun, jos me saatais tää vielä tänne, niin kattokaa tätä tiimiä. Kattokaa miltä tää näyttäis. Niinku tää on aivan niinku ehkä mun mielestä pelin parhaimpia tiimejä, joku tän vierlain saas pois, niin sit taas joku täydellinen, mutta näin, et tota, sit kun sen pistäis vaan, niin olis kyllä hullu. Mut joo, täällä on tosiaan mun tiimi on, ja tota, en tiedä, tässä ei oikein videossa oo mitään muuta. Kommentoikaa tosiaan vaikka alas, mitä saitte noista uusimmista 85x10 tai 85x5 paketeista, mikä on tää vaikka paras nosto. Ja jos katsotte tänne asti, niin kommentoikaa tän videon alle. Kommentoikaa vaikka SS Chinola, eli SS Chinola, en mä tiedä miksi, mutta ihan vaan mä saan tietää, kuinka moni jaksaa katsoa ihankin näinkin tylsään kohtaan kuin tähän. Eli kommentoikaa SS Chinola, jos katsotte tänne asti, ja saatte vaikka ison respektin sitten multa jälleen kerran. Mut joo, mä lopetan tää video nyt tähän, eli hei kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa painaa tykkäystä, jos tykkäsit videosta. Ja tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä lisää tämmöstä, ja painakaa sitä kelloa sen tilauksen vieressä, jos haluatte nähdä saada ilmoituksen, kun mä teen uuden videon. Videoita tulee melkein joka päivä. Ei aina, mutta melkein joka päivä kuitenkin. Mut kuitenkin, mä lopetan tämän videon nyt tähän, eli hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Ei mitään muuta kuin, että nähdään ensi videossa. Moikka, moi!